Kauppakassivideota. Arkijukurttia marjamiksi, mansikka, banaani. Valiojukurtaista hermapommi, mansikka. Arkimaitoa. Appelsiini mehu, havertikerman juusto, kipparijuusto, Snellmanin kunnon jauheliha, lihapernososen laatikko, ketsuppia, lauantai makkaraa, lihapiirakkaa, 2 pussia ranskan pottuu, isot keittojuurekset, vaniljakermaa ja häätelyä, kanapuikkoja pari pakettia, kananmunat, Vaasan kauratyyny, partskaali, omppu. Joo, kelas, että tänään tai huomenna tekisi jauhelihakeita. Minne se jättää hiina. Sitten tuli tämmönen grillausmauste. Joo, ja sitten testiin Fatserin Peppermint Crisp. Ehkä vissiin suomeksi niinku marjanen makusta, joo. Joo, mauste hyllyy. Kahvina meillä Kulta-Katriina. Joo. Sumpa. Joo. Sitten tuli vielä päivitettyä Dödö-puolta, niin David Beckhamin Instinct Sport stikki taisi maksaa 13,80. Ja sitten Minnillekin haettua tarjoustalosta, niin viskasin märkämuonaa jotain erilaisiin sekoituksiin. Joo, isketään toi tätä hyllyä. Tuolla erilaisia tuoksuja ja tuolla jotain. Tunnuttiin. Joo. Tuli autokäytöön huljutettua taas. On nyt sitä huljutellut tossa puolestoista viikossa vissiin 3 kertaa, kun sitä paskaa suolaa kaikkea saisee lentää niinku noutumoroune. Joo. Minä olen juomaan sumppaa loppuun ja hyvää viikkoa kaikille.